Hei, voitaisko me mennä sinne uimaan? Hei joo, hyvä idea. Niin, koska äiti sanoi, että meillä voisi olla tänään, että saataisiin mennä uimaan. Joo, mennään siihen isoon uimahalliin. Joo, siellähän on kahvilakin ja kaikki. Niin on. Okei, mennään. Joo. Moi. Hei neidot, mitäs teette täällä? Tultiin uimaan. Niin. Joo. Antakaa vain rahat, niin pääsette. Mutta jos teillä ei ole rahaa, niin ette tietenkään pääse. No, kyllähän meillä on rahaa. Tänä siis mulla varsinkin, me ollaan siskoja, hei. Niin, joo. Että, no niin, mä tänne kassista nyt vaan. Joo. Sinä. Kiitos, alkaa hyvät, pitäkää hauskaa, voitte tulla toisen kerran ilmaiseksi. Ai, kiitos. Koska annoitte ei paljon rahaa. Niin, siinä oli ehkä vähän enemmänkin. Tule nyt. Joo. Ei mennä bukkariin teille suunnasta. Niin. Riisutaan nyt. Joo, riisutaan vaan. Hyvää päivää, tervetuloa tänne uimahalliin. Kiitos. Kiitos. Siis tervetuloa uimahalliin, että me menen nyt uimaan. Au. Sitä saisi varmaan. Mä oon valmis. Ootas mä enää. Okei. Mennään suihkuun. Menettekö te suihkuun? No, yleensä ennen uimahallin menoa. Mennään suihkuun. Suihku on tuolla päin. Kiva. Nyt Aika mennään. korkea pudotus. No, Ismo. Uinaan! Onpa tuolla kiirettä lopupulle. Ja uimahallissa ei saisi juosta. No moi Kristiina! Moi! Moi Elvi! Kiva nähdä sua. No kiitos. No onhan teidänkin pitkästä aikaa kiva nähdä. Niin, ei ole pitkän aikaan kyllä nähty. Mut nyt uimaan! Jee! Tehän ite juoksette. Jee! No, aletaan mennä. Mä vedän pommin. Tää on tässä hyvä allas. Sattuuko sua? Ei mua sattunut. Onpa tää lämmintä vesi? Niin. Tänään me ollaan sitten kauan uimassa. Eikö vaan jotain vähän? Okei, tänne tuli ruuhkaa. Ei noin paljon. Jotkut pois altaasta. Hei. Tää on ihan lämmintä. Hei, mä haen uimalasit meille. Joo, hae mulle sitten. Miksi te nyt minua? Minä en töni nyt, anteeksi, herra uimavalvoja. Mä haen meille uimalasit. Joo, hae. Mitkä näistä olisi hyvät? No on ehkä vähän liian isot. No vähän niitä kokeilla. No joo. Sitten, no kokeillaan näitä. No voisihan näitä kokeilla ihan okei. Mä otan nää mukaan. Ja sitten siskolle. Nää kokeillaan. Joo, nää on ainakin aurinkolasit. Ei toivollakaan. Noikin aurinkolasit. Noikin aurinkolasit. Hei, näähän on täydelliset meille kahdelle. Kokeillaan. Sisko, mä sain meille uimalasit. Hyvä juttu. Tuutko sä pukeen nää? Juu. Sitten vaan veteen hypätään. Hop. Hei, kokeillaanko tuosta syvästä altaasta, että jos me sieltä haettaisiin jotain. Joo, hyvä Se idea. voisit heittää mulle ja sitten mä heitän sulle. Joo, mennään. Tosi syvä. Jep. Hei, mä heitän tän. Voitko sä heittää ketun? Joo. Mä hain sen sitten. Mä en oo kyllä ota uimalasia tähän. Nyt mä heitän ketun. Mä menen hakee. Ai. Moi. Elvi. Moi. Haetteko te kettua? Joo. Täällä on vaan vähän märkää. Joo, ja liukasta. Joo. Joo, mutta kyllä varmaan joku siivoaja tulee. Niin varmaankin. Minä kuivaamaan nyt lattioita, että voisitteko hetkeksi. Joo, tietenkin. Joo, mennään uimaan tuolla. Hei, minun teen kaa. Mennään uimaan. Joo, oota mua.
No niin lämmintä. Tää on tosi lämmintä tää vesi. Voi, niin on. Hyi, mun silmi meni vettä väk. Pistä lasit päähän. En mä tarvitse lasia oikeastaan. Mennäänkö sitten uimisen Ei jälkeen? mä uimarenkaan. Joo, mennään uimisen jälkeen kahvilaan. Välipalalle sitten. Joo, mennään vaan. Otetaan nyt ees, että se hakee sen uimarenkaan. Joo, Koska se varmaan haluu sen. niin. Ja tulin! Hyvä. Onko mukavaa? Oh. Uskon. Sinne veteen. Hei, Elvi, älä upota sitä. Elvi, mitä toi on? Miksi sä teit noin? Ei toistaan päätä saa laittaa. Ai, mä luulen, että me leikittäis. No ei se ole leikkiä. Niin, koska siihen voi kuolla. Niin voi. No, okei. Mä menen mun toisen kaverin kanssa, koska te ootte tosi tylsiä. Ja mä oon aina sellainen. Näin se lähellä. Hei, haetaanko vesikamerat? Joo, kuvataan mahtavia kuvia Aha. veden alla. Joo, mä oon täällä. Mä Ui. oon kameran. Ui. Ota mun kamera uppos. Upposko? Nää. Siis te kuvia. Saaks nää ite sitten, niin kun, Pitää vai? ei nää kamerat, vaan ne kuvat sit, kun ne Ai. otetaan niin paperille. Saa. Hyvä. Kato tätä. Ai vedä. On karu. Se oli niin upea. Mennään syömään kohta. Mulla on hirveä. Katsotaan Sama. Ja vikaset. Jep. Mäkin hyppään. Miten? Mun kamera uppos. Hirveä pommi. Älä ruiski. Voitaisko mennä kuivattelee? Tietty voidaan. Nyt mä kuivan. Onneksi täältä pukkarista pääsee vielä takas uimaan. Aika Ettei... isot pyyhkeet. Jep, onneksi. No niihin voi ainakin kuivata. Sitten puetaan vaan, ota. Joo. Mulle kuuluu rusetti. Oota mua. Lähdetään uimaan. Joo. Mentäisikö nyt sinne ravintolaan? Joo, hyvä. Hei, me Mennään. sehän saadaan ilmatteeksi, jos me maksettiin siitä. Niin, muuten maksettiin tosi paljon kyllä. Paljon sä maksat ylimääräistä. Maksan ainakin jotain 200 varmaan. Okei. Mennään tähän pöytään. Joo, se näyttää hyvältä kyllä. Joo. Joku tarjoilija varmaan tulee kyllä kohta. Niinpä. Mitä haluaisitte? Mm. Mä voisin ottaa yhden gourmean juoman. Ja, tai tässä sittenkin yksi limsa, tai pinkki, vaaleanpunaista limsaa, eli mansikkalimsaa. Sitten minulle tulee popcornia jälkiruoksi ja keksiä. Sulle. Minä otan limsan, ei ole väliä minkä makuinen. Sitten pizzapalan ja vaikkapa... mitäs minä ottaisin? Ota popcornia. Otan sen porkkanakakun palan. Selvä. Tilaus tulee kohta. Hyvä. Siinä. Kiitos. Kiitos. Sitten haen ne pääruot. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Kiitos. Näyttää Täällä on kyllä tosi hyvältä. hyviä ruokia. On nopea palvelu. Niin. Se oli tosi hyvää. Niin oli. Jälkiruot tulee varmaan pian. Haluaisitteko voipopcornia vai tavallista? Voipopcornia, selvä. Ja siis tuleeko sinun porkkanakakkuusi mitään mausteita? Siihen saa kaikenlaisia lisukeita, kuten juukosalattia vähän. Eli kaiken maailman kastikkeita ja porkkanakastiketta ja se sopii Minä otan. ja nonparillejakin. Otan pelkän porkkanakakun. Ei mitään lisukkeita. Selvä. Tulipa nopeasti. Joo, oli hyvä. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Tää on tosi iso. Mä en ois kuvitellut, että tää on näin iso. Mä voin kyllä syödä sunkaan, jos... Hei, en mä tarvii apua, koska... Okei. Mulla on aika pieni pala, mutta... Joo, aika korkea. Yksi tikkari kului kakun mukaan. Ai, kiitos. No sait sä nyt sentään jotain. Niin. Sitten juodaan vaan. Joo, niin. Onneksi alkoon. Olette voittanut arpajaisista tikkareita.
tikkareita. Oho, kävipä meillä hyvä tuuri. Kuka meidät ilmoitti arpeleille? Niin, kuka? Joku pesukarhu tuli ilmoittamaan Aadan ja Kristiinan. Ai, Elvi. Joko se taisi olla se. Ah. Tikkareita ja tulee toinen palkinto. No ihan hyvä kuitenkin. No joo, me otettiin tällainen hieno tikkaripurkki, missä on tikkareita. Niin, ja vielä tulee jotain muutakin vielä. Niin. Kiva juttu. Mun liimasta. Ja tällainen limsa. Oho, iso pullo. Ja vielä tulee lisää. Okei. Me voitettiin varmaan montako arpajaista me oikein voitettiin. Niinpä. Te voititte 2 arpajaista ja jokaisessa palkintoon kuuluu 2. Ai selvä. Kiva juttu. Mikäköhän on se toinen tai viimeinen? Mä en tiedä. Mutta otetaan nyt sen verran, että se voidaan. Olisi varmaan aika kivaa, jos olisi joku iso. Jep. Hei, nyt se taitaa tulla. Tässä on jatskit. Jatskit. Te voititte kaikki. Vau! Haen vielä pari palkintoa, mitä kuuluu. Pari. Ihan sikana jäätelöä. Oikeesti, kato nyt, meillä on liimessaa, tikkareita ja jäätelöä. Ja vielä kuulemma tulee jotain muutakin. Niinpä. Täällä on tulossa donitsin. Vau! Nami. Niin herkullisen näköistä. Ja vielä on tulossa lisää. Mitä? No nyt en... Saitte pari pakettia joltain isoäidiltänne. Ja se kuljetettiin tänne uima-altaille. Miksi se tuotiin tänne? Minä en tiedä, koska äiti sanoi, tai kun teidän äitinne sanoi, että tuokaa se uima-altaille, koska te olette täällä. Selvä. Eli se on varmaan aika pikaista. Joo. Jos se pitää tuoda tänne ihan. Joo, moi. Hain. Siis minä hain sen nytten. Joo. Tää nyt on aika kummallista joku. Me saadaan vähän ehkä liikaakin kaikkea. Onkohan tämä joku huijaus? Paranisiko meidän vaan lähtee? Katsotaan nyt. Ai, Tuossa on paketti isoäidiltä. Mä voin avata sen. joo avaa. Isoäidin leipomia tikkareita! No ihan parhaita! Oikeesti ne on ihan sikahyviä. Niin on, no niin valtavia, niin maukkaita, jotain uhutta makuu. Niin. Oi, mulla on mansikkaa. Tosi Mulla on hyvä. jotain mansikkaa tai vadelmaa ja sitruunaa. Sitruunaa. Tässä on sitruunaa mansikkaa. Tämä on paras päivä ikinä. Niinpä. Jee. Ihan mahtavaa. Mennäänkö huomenna huvipuistoon vai onkohan se liikaa? Äiti ehkä anna. Katsotaan nyt. No niin, mutta jee, voitettiin kuitenkin vähän. Nämä on kyllä ihan karkkipäivän karkit ja me ei tarvita yhtään enempää. Ei todellakaan tarvitse. Loppu. Kiitos kun katsoitte.